No niin, hyvä. Nyt kello on 2 ja aloitellaan. Tervetuloa kaikille tähän meidän infoon, jonka aiheena on opiskelu Skotlannissa tai oikeastaan opiskelukokemukset Skotlannissa. Ja mä olen Linda Tuominen täältä opetushallituksesta kansainvälistymispalveluista ja toimin täällä vastaavana tietoasiantuntijana ja mä tässä esittelen meidän puhujat täällä tai meidän tekijät tosiaan meillä on täällä tänään Hanna Peurala pääosassa. Hanna opiskelee Skotlannissa ja on meillä täällä harjoittelijana tämän kesän ja sitten meillä on täällä Samuli Repo. Musta näkyy nyt vaan käsi, mutta terve vaan kaikille. Täällä tekniikka-ihmisenä tällä kertaa. Ja tosiaan meillä on ideana pitää ihan tämmöinen kyselytunti opiskelukokemuksista Skotlannissa ja keskustellaan tässä sitten myös Hannan kanssa Hannan arjesta siellä. Kuuletteko mun äänen hyvin? Kirjoitelkaa vaikka sinne chatti-ikkunaan, jos kuuluu äänet. Kiva. Joo. Niin, tosiaan siis tässä infossa ei puhuta hirveästi haun yksityiskohdista sinne Britanniaan. Et siitä meille on tulossa erillinen info sitten syyskuun alkupuolella, mutta nyt käytetään hyväksi se ihana tilaisuus, että meillä on täällä ihan oikea opiskelija Skotlannista. Niin lähdetään siitä liikkeelle. Eli Hanna, tervetuloa vielä kerran ja kerro vähän kuka sä oot ja mistä sä oot ja mitä opiskelet. Joo, eli mä oon tosiaan siis Hanna Peurala ja mä oon Jämjärveltä kotoisin, mutta mä oon nyt asunut sitten Skotlannissa 2 vuotta, että mä opiskelen siellä politiikkaa tuolla Strathclyden yliopistossa ja mä oon nyt täällä sitten korkeakouluharjoittelussa täällä opetushallituksessa kesän ajan ja sitten päätettiin, että tehdään tällainen info just siitä, että mitä mä voin kertoa sitten, että kun löytyy hirveästi infoa siitä, että miten haetaan, mutta sitten sellaisia, mitä mä en ainakaan itse sitten ehkä välttämättä löytänyt silloin, kun mä oon hakuja tehnyt. Että mielellään, jos teillä on jotain kysyttävää, niin kuulen ja saatte kysellä, mitä teitä mieltä askarruttaa. Joo, eli kirjoittakaa ihan vapaasti vaan kysymyksiä sinne chattiruutuun sitä mukaan, jos niitä tulee teille mieleen mitä tahansa. Mutta niin, kertoisitko sä vähän, että millä perusteella sä valitsit sen paikan, jossa sä haluat opiskella ja mihin kaikkialle sä hait? Joo, eli siis mä tiesin jo etukäteen, että mä haluan hakea opiskelemaan politiikkaa. Että mä olin heti lukion jälkeen, mä hain opiskelemaan sitä politiikan tutkimusta Tampereelle ja mä sitten luin sitä pääsykoekirjaa ja mietin, että tää on tosi sellainen juttu, mitä mä haluan tehdä. Ja sitten mä päätin, että kun mä en sit sillä kertaa päässyt, että mä haluan ensi vuonna päästä varmasti. Ja sitten mä hain myös Suomeen sit toisen kerran samaan tutkinto-ohjelmaan, mutta sitten mä otin selvää myös, että missä sitten muualla sitä voisi opiskella. Ja mulle tärkeintä oli sitten se, että tietysti kieli, että kielen sitten hallitsee. Ja että englanti tai suomi, ja suomen ei ole sitä muualla kuin Suomessa. Että mä hain sitten Hollantiin ja Skotlantiin lopulta. Ja Hollannissa mä hain sitten tonne Maastrichtin yliopistoon ja sitten Skotlannissa mä hain sitten muutamiin yliopistoihin ja sitten päädyin tonne Strathclydeen. Ja siihen myös sitten vaikutti se kielen lisäksi tietysti hinta, että mä halusin sitten tavallaan mahdollisimman vastaavaa mitä Suomessa saisi, ettei sitten halunnut mennä mihinkään, missä joutuisi sit ihan älyttömästi maksamaan sit tutkinnosta, että kun Skotlannissa ei kuitenkaan joudu maksamaan ja Hollannissakin on aika pienet ne maksut. Joo, ja miten se käytännössä on mennyt se että kun Skotlannissa voi hakea sitä vapautusta lukukausimaksuista, niin miten se tapahtuu? Se on aika yksinkertainen prosessi, että se sit siinä hakujen jälkeen, kun oli sen paikan saanut, muistaakseni, niin sitten vaan laitettiin sähköisesti semmoinen ja sitten olisiko siellä kysytty passia ja passista kopioja ja tämmöisiä, että ei ollut mitenkään vaikea prosessi se. Ja muutenkin sillai se sitten, kun oli saanut sen paikan sieltä, niin se oli aika semmoista
että olisi voinut ottaa paljon rennommin, mitä mä sen otin. Että mulla oli jotenkin hirveä kiire saada aina tietää, että missä vaiheessa mä nyt olen ja kauhea paniikissa, että saanko mä nyt asuntoa. Mutta mitä mä neuvoisin tekemään on sitten se, että ottaa ihan rennosti. Ja kyllä ne sieltä sitten laittaa viestiä, että mitä sun pitää seuraavaksi tehdä. Ja ne ohjeistaa tosi hyvin. Et Skotlannissakin ne on aika nuoria ne, jotka aloittaa sen yliopiston. Että siellä ollaan nuorimmat on alle 18-vuotiaita. Niin varmaan sitten tarvii myös aika paljon ohjeistusta sitten vielä tuommoisissa asioissa. Mikä oli sitten hyvä myös itselle, että ei ainakaan niin kuin jäänyt sit mitään infoa saamatta koskaan. Joo. Joo. No mistä sä löysit sitten tietoa siitä, kun sä mietit just sitä koulutusohjelmaa ja tiettyä yliopistoa, niin mitä kautta sä etit tietoa siitä, että kuinka hyvä maineinen paikka se vaikkapa on? Tai... No, mulla oli silleen niin kun kävi aika hyvä tuuri, että mulla oli tuttu opiskeli Aberdeenissa Skotlannissa, että se osasi kertoa sit mulle tosi hyvin, että mitä tavallaan siellä ajatellaan eri kouluista. Että vaikka sit on kaikkia rankingia, mitä myös kannattaa katsoa, että kyllä niin kun niistä saa vähän silleen kuvaa, että mitkä koulut nyt voisi olla mahdollisesti hyviä. Mutta varsinkin sit alakohtaisesti yleensä se on siellä maan sisällä se semmoinen niinku todellinen, ei nyt ehkä niinku todellinen tieto, mutta kuitenkin ainakin silleen, että vähän semmoista tuntumaa siitä, että mikä voisi olla hyvä paikka mennä. Ja hän sitten kertoi mulle niinku jokaisen koulun, mihin mä ajattelin hakea, että mitä niistä ajatellaan. Mutta jos ei käy niin hyvä tuuri, että olisi sitten tämmöinen joku tuttu siellä, niin on tosi avuliaita kaikki ihmiset. Varsinkin Facebookissa eri ryhmissä, eri suomalaisia ryhmiä on West of Scotland Finns, siellä neuvotaan aika paljonkin suomalaisia ja Britannian suomalaiset on yksi, että niitä löytyy kyllä sitten niitä väyliä. Ja monet ottaa myös henkilökohtaisestikin Facebookissa yhteyttä, että mulla on tullut ja mun ystäville on tullut sitten kysymyksiä sellaisilta ihmisiltä, jotka haluaisi hakea. Niin yleensä ainakin mun kokemuksen mukaan ollaan tosi avuliaita sen suhteen. Joo. Ja sitten ihan niistä tutkinto-ohjelmista löytyy kyllä aika hyvin tietoa. Joo. Hyvä juttu. No mitäs sitten, kun sä teit sen hakemuksen, niin mitä sitten sen jälkeen tapahtui? Sitten kun sä aloit saada niitä tarjouksia, niin miten se prosessi meni? Joo, eli mulla oli tosiaan siis silleen, että kun mä olin sitten jo valmistunut lukiosta, sitten jo vuosi sitten, että mulla oli tullut jo kaikki kirjoitusten tulokset, mulla ei tullut sellaisia ehtoja niihin tarjouksiin, että sun täytyy kirjoittaa vaikka näin ja näin monta L tai E ja näin, että mulla oli sitten jo se valmis, että mulle tuli tarjous, missä sitten vaadittiin sitä kielitestiä ja mä sitten tein ton IELTS:n ja se riippuu vähän sit koulusta, että miten ne vaatii sitä kielitestiä. Että se kannattaa, vaikka se tulisi sit se vaatimus siihen kielitestiin, niin kannattaa ottaa selvää, jos on vaikka kirjoittanut L, että voisiko sitten mahdollisesti olla tekemättä sitä, kun se kuitenkin kertoo aika korkeasta kielen tasosta sit jo siinä kohtaa, koska mitä ne vaatii sit siitä itse kielitestistä, niin ei ole mitkään ihan järkyttävät taitotasot. Ja sitten kun mä olin sen testin tehnyt, mä sain tulokset siitä ja ne oli sitten niin kuin riittävät, niin sitten muuttui siksi unconditional offer. Ja siitä eteenpäin, olisiko tämä oli tapahtunut joskus huhtikuun aikoihin, ja sitten vasta oikeastaan kesällä pystyi alkaa tekemään yhtään mitään eteenpäin. Et sitten haki asuntolapaikkaa ja sitten se tuli aika äkkiä. Ja sitten sen asuntolapaikan jälkeen niistä alkoi tulemaan semmoisia erilaisia käytännön juttuja, mutta oikeastaan vasta elokuussa tuli semmoiset todelliset, että no tämmöisiä kursseja meillä on ja näistä voit valita ja näin. Et aika myöhään se menee kuitenkin syyskuussa vasta alkaa se koulu. Okei. Ei ole mitään paniikkia kyllä sit sen suhteen. Joo. No mitäs vielä, saiko sä useamman tarjouksen? Mä en saanut, mä sain vaan tai itse asiassa mitä mulle kävi oli niin, että mä hain vahingossa yhteen kouluun Walesissa. Sieltä mä sain unconditional offer ja mä en ollut sit tajunnut, että se oli Walesissa se koulu, että mulle kävi vähän semmoinen pieni moka siinä, että sieltä mä sain tarjouksia ja sitten tuolta Strathclydeista, että se oli aika helppo valinta sitten, että kun ei tarvinnut sit miettiä, että mihinkä sitten menee. Joo.
Mitä haluaisitko sä kertoa, minkälaisia arvosanoja sulla oli, että jos joku muu haluaa miettiä? No siis mähän luulin tosiaan silloin, kun mä hain Skotlantiin, että sulla täytyy olla E- tai L-paperit, että sä voit edes harkita sinne hakemista. Ja mä tosiaan olin kirjoittanut sit M-paperit ja mulla oli vielä yhteiskuntaopista sit C, että se tavallaan kun mä hain politiikkaa opiskelemaan, niin mä olin vähän ehkä huolissani jopa siitä, että kun se minimi oli sit siellä tavallaan M vastaava niistä hakuehdoista, niistä pääsyehdoista. Ja että riittääkö se sit, kun se tavallaan kuuluu siihen tietyllä tapaa siihen alaan. Mutta ihan rohkeasti mä suosittelen hakeen, että ei sitä koskaan tiedä sitten, että vaikka pääsisikin, vaikka ne on tietyt ne arvosanarajat siellä, niin ne voi olla, että ne katsoo vaikka, että se personal statement on niin hyvä, että sitten senkin avulla pääsee. Mutta että ei tarvitse todellakaan olla E- tai L-paperit. Tietysti niihin huippuyliopistoihin tarvitsee, mutta jos haluaa sitten ehkä vähän alemman tason. Mutta kuitenkin ihan hyvin kouluihin pääsee ihan tämänkin papereilla. Joo. Entä miten vielä? No nyt ei mennä tämän tarkemmin siihen hakuun, mutta moni miettii usein sitä, että mitä kautta voisi saada vaikka suosituksen. Se on yksi osa sitä hakemusta, niin mitä kautta sä sait sun oman suosittelijan? No mulla suositteli mun englannin opettaja, että hän oli silleen, että hän oli semmoisissa projekteissa, mikä tavallaan sit liittyi myös politiikkaan. Kun mä olin semmoisessa Euroopan nuorten parlamentissa, niin hän oli siinä mukana, niin hän tiesi sitten, että mä oon kiinnostunut myös niin politiikasta. Mut englannin opettajat, opinto-ohjaajatkin tavallaan sit tietää neuvoa tiettyyn alaan, niin mä sanoisin, että se voisi olla hyvä ja joku koulusta yleensä, mutta sitten se on, niin mä neuvoisin, että joku semmoinen, joka tuntee sut, että se on ehkä parhain, ettei vaan mene jotakin, joka näyttäisi ehkä hyvältä, mutta että semmoiset ihmiset, jotka tietää millainen on. Niin. Joo. Entä minkälainen kokemus sulle oli sitten se personal statementin kirjoittaminen? Mä sain myös sitten mun englannin opettajalta siihenkin neuvoa, että hän oli tosi avulias sen suhteen, että mä menin sitten tarkistuttaa hänellä sen. Ja se ei ollut niin työläs, että siihen täytyy kyllä nähdä vaivaa, että ei voi vaan kirjoittaa jotain, vaan että kyllä se täytyy miettiä tarkkaan, että mitä sinne laittaa. Mutta että sillä on tosi iso painoarvo, mutta että ei tarvitse kuukausitolkulla sen eteen tehdä töitä kuin pääsykokeisiin lukemiseen. Että mikä ehkä niinku itsellä oli just silleen, että se oli semmoinen pieni tavallaan, mikähän sana olisi siihen, semmoinen turva siihen, että kun mä hain samalla sit Suomeen, että mulla oli tieto siitä, että mulla on paikka, niin jos vähänkin silleen, jos se olisikin vaikka se Suomi ensimmäinen vaihtoehto, mihin haluaa mennä, mutta haluaa kouluun, niin voi tehdä sen jykeshaun ja pitää sen sitten semmoisena varavaihtoehtona, jos ei sitten olekaan se ensimmäinen. Et silloin se oli mulle varavaihtoehto. Joo. Joo, okei. No miten sitten se asuminen järjestyi? Sä kerroit, että sitten kun sä olit saanut sen lopullisen tarjouksen, niin sen jälkeen vasta sitten pystyi hakemaan. Joo, ainakin niitä yliopiston omia asuntoja pystyi sitten hakemaan vasta sen jälkeen, kun oli se varmistunut, että se on se unconditional, ainakin meidän yliopistossa, että niissäkin varmasti sitten vaihtelee nämä ehdot. Mutta se oli aika selkeä, että halusi mennä sitten asuntolaan asumaan, että vaikka mäkin olin asunut yksin lukioaikana, niin tuntui se vähän sillä, että nyt mun täytyy yhtäkkiä jakaa kaikki yleiset tilat ja näin, mutta että siellä on kaikkein helpoin tutustua uusiin ihmisiin ja se on kaikkein helpoin siinä mielessä, että se on turvallinen vaihtoehto ja varsinkin ulkomailta tuleville yleensä varma vaihtoehto, että ne yleensä priorisoi niitä ihmisiä, jotka tulee ulkomailta, että ne varmasti saa. Ja kyllä se tosiaan jännitti se muiden kanssa asuminen, mutta mikä helpotti ainakin itseä oli silleen, että teki semmoisia pieniä sääntöjä aina siihen alkuun, että miten vaikka siivotaan ja näin, että sitten ei tullut semmoista turhaa jännitettä sit siitä. Et kyllä mulla kävi ihan hyvä tuuri mun kämpisten kanssa, että ei tullut mitään pahempia riitoja. Ja oliko sulla ihan niin kuin oma huone? Joo, siinä oli jotain, joku yhteinen keittiö? Joo, mulla oli oma huone ja oma lavuaari, mutta sit oli kyllä semmoisiakin asuntoja, missä oli oma vessa. Se sitten maksoi tietysti ekstraa. Joo. Mutta mä koin, että se oli ihan... Mä jaoin 3 tytön kanssa mun sen asuntola. Joo. Tavallaan ton asunnon. Okei, täällä on kysymys, joo.
Eli millaiset ovat opintososiaaliset etuudet Skotlannissa Suomeen verrattuna opiskelijan terveydenhuolto, ruoka, vuokrataso? Mä voisin sanoa, että ainakin oman kokemuksen mukaan on halvempaa kuin Suomessa. Että ainut mikä tietysti, että terveydenhuoltohan meille tähän mennessä ainakin vielä on sama kuin Briteillä, eli ei tarvitse maksaa terveydenhuollosta mitään. Et siihen en tiedä sit mikä on Brexitin myötä päätökset siihen terveydenhuoltoon liittyen, mutta ainakin tällä tiedolla on sit samat etuudet ainakin sen suhteen. Ja ruokailu on huonompi, kun vaikka Suomessa, että sitä mä kyllä kadehdin aika paljon täällä tai siellä ollessa, että kun Suomessa on niin hyvä kouluruokailu, mutta muuten ruoka on halvempaa. Ja vuokrataso, se vähän riippuu toki, että kyllähän sit, jos asuu vaikka ihan keskustassa, että meillä on asunto aika lailla siinä keskustassa, ja sitten kun asuu vaan huoneessa, niin kyllä se sit saattaa olla ehkä kalliimpi kuin Suomessa, mutta sitten kyllä niin kun me ollaan keskusteltu tässä mun kavereiden kanssa, niin ollaan todettu, että verraten kaikkiin kuluihin mitä on, niin siellä on halvempi kyllä asua. Ja opintotuella pärjää vai? No me saadaan opintotukea ja sit opintolainaa myös, että niillä nyt ainakin, että mulla itselläni oli säästöjä myös, että niistäkin on totta kai hyötyä sitten, että jos on jotain, mutta kyllä ainakin se opintotuki plus laina niin on ainakin riittävä. Ja Eli siis opintoraha, asumislisä, niin. opintolainan valtion takaus. Niin sillä kyllä mä uskoisin, että se on ihan täysin riittävää. Ja sitten kun miettii, että ihan täysin, että on kaikki semmoiset vapaa-ajan menot myös, on siellä paljon halvempia. Hinta, asuntoruoka. Siihen varmaan tuli työskentelyopintojen ohella. Mulla itse asiassa mä en ole nyt työskennellyt vielä muuta kuin periaatteessa vapaaehtoistyössä. Tässä nyt ihan semmoisia pieniä juttuja, että mä oon Suomikoulussa, opetan siellä kerran 3 viikossa, että se ei ihan ehkä täysin niin kuin mene semmoiseen osa-aikatyöskentelyyn, mutta kyllä mä oon kuullut, että ihmiset työskentelee siinä opintojen ohessa. Et tietysti kun meillä on vähän vähemmän joustavaa se opiskelu, niin sitten täytyy osata sitten itse hallita se oma ajankäyttöön tosi hyvin, että jos haluaa ottaa paljon vuoroja, mutta mun mielestä siinä ei ole mitään esteitä, etteikö voisi tehdä töitä myös siinä samalla. Ja onko sulla käsitystä siitä, että kuinka helppo on saada jotakin osa-aikatöitä? Kyllä mä oon ymmärtänyt, että yllättävän helppo, että varsinkin jos on valmis joustaa niistä tehtävistä, että paljon esimerkiksi baareihin promotaan työntekijöitä ja ravintoloissakin on mun mielestä paljon aina näkyy, että palkataan ihmisiä. Että kyllä mä uskoisin, että löytyy, jos hakee. Joo, sitten siellä on vielä. Kertoisitko sä muuten vielä siitä, että miten siellä vaikka sun yliopistolla on järjestetty sitten se opiskelijaruokailu, tai miten sä itse hoidat koulunaan? Eli siis ekana vuonna se oli yllättävän helppoa, koska asu siellä kampusalueella, että pystyy aina menemään sit kotiin laittaa ruokaa, koska tosiaan meillä ei ole samanlaista kouluruokailusysteemiä sitten siellä kuin Suomessa. Että saa kyllä kaikennäköisiä kolmioleipiä ja sitten semmoisia pieniä kuppikeittoja ja tällaisia, mutta ihan semmoista kunnon ruokaa, niin mä oon kokenut, että ei saa ehkä niin hyvin, mutta se ei ole ollut mulle ongelma, että kyllä sen on saanut sitten toimia. Joo. Jos te haluatte jatkaa sitä asuntolasta vielä, niin palataan kohta. Niin joo. Mutta oliko sitä asumisesta mitään muuta? Ei tainnut olla. Ei, kyllä me voidaan ottaa toi Tuulian kysymys varmaan tähän. Eli ovatko kaikki tentit lukuvuoden lopussa vai onko niitä ripoteltu pitkin? Joo, eli siinä on tosiaan silleen, että tavallaan nyt puolessa vuodessa on niin kuin 2 semesteriä siinä vuodessa ja sitten aina jouluna on kokeet ja sitten keväällä on kokeet. Et ne on isoja kokeita, isompia ymmärtääkseni mitä Suomessa. Mutta mikä siinä sitten on etu, että se ei ole pelkästään siitä muotoilu se kurssiarvosana, että esimerkiksi taloustieteessä oli mulla silleen, että 50% oli sit loppukokeesta, isosta loppukokeesta ja sitten 25% on pienemmistä testeistä. Et se riippuu vähän kurssista, että miten se järjestetään.
uusimaan koko vuoden. Joo, näin mä oon ymmärtänyt tosiaan, että se on aika paha juttu kyllä sit, jos ei sitä koetta pääse läpi. Että kyllä sen pystyy uusimaan vielä sitten, niin kuin, että ei tarvitse sitä uusia sitä koko vuotta. Että kyllä ne uusinnat järjestetään, mutta että niissä on sitten, että voi olla niin, että sä et saa korkeampaa arvosanaa kuin matalimman läpipääsevän arvosanan, mutta niissä on mun mielestä eroavaisuuksia myös, mutta mä voisin sanoa, että kokeesta läpipääseminen ei pitäisi olla mahdottomuus, että kyllä se on ollut stressaavaa myös, mutta et lähtökohtaisesti itse on pyrkinyt siihen, että kaikista kokeista aina pääsee läpi hyvin arvosanoin. Niin, eli jos sitten niinku käy kursseilla ja tekee ne pyydetyt tehtävät ja näin, niin silloin ei varmaan tarvitse kauheasti stressata. No ei, että sitten riippuu niistä kursseista, että joissakin on silleen, että sun täytyy saada tietty arvosana sit kokeesta päästäksesi kurssin läpi, mutta vielä niin kun, että vaikka sä tietyllä tapaa pääsisit niistä muiden suoritustenkin takia siitä kurssista läpi, mutta että sen lisäksi täytyy saada, sanotaanko vaikka, että 30%, vaikka se virallinen läpipääsyraja on 40%. Että nämä vaihtelee tosi paljon, mutta että mä en stressaisi niin paljon sitä, että joutuuko vaikka toistamaan vuoden, koska se on aika iso juttu, että jos reputtaisi niin pahasti, että se vuosi uusiutuisi, että kyllä. En ole ainakaan kuullut tähän mennessä, että kenellekään muun tutulla olisi käynyt niin. Joo. Mutta joo, kysykää vaan, jos tulee lisää kysymyksiä. Ja sit asuntolasta, me varmaan asuntolaisuudesta käytiin aika lailla kaikki, että jos tietysti kiinnostaa, niin voitte edelleen kysyä siitä vielä. Ja sen voisin vielä sanoa, että se on aika tärkeä, kun tekee sen asuntolan hakemuksen, että kun itse haki, niin siinä oli ainakin silleen, että kerrottiin luonteen piirteistä, että mistä on kiinnostunut ja näin. Että kyllä aika yksityiskohtaisesti sai kertoa. Ja sitten siellä tehdään, ainakin meidän yliopistossa mun ymmärtääkseni aika tarkkaa työtä sit sen suhteen, että kenen kanssa asuu. Ja voi tietysti silti olla, että se ei ole täydellisesti sovi yhteen ne ihmiset, jotka asuu. Että kyllä mä oon kuullut kaikennäköisiä kauhutarinoita myös siitä asumisesta, että voi käydä huono tuuri, mutta se on vaan myös vuoden, mitä siellä joutuu sit asumaan niiden kanssa. Että kyllä mä ainakin nämä kaikki selvisi, joilla oli vähän huonompia kokemuksia. Oli vaikea päästä. No se riippuu täysin just koulusta, että ja vähän siitä, että mihinkä kurssiohjelmaa hakee. Ja että esimerkiksi meidän koulussa on paljon vaikeampi päästä opiskelemaan business-alaa tai insinööriksi näitä tämmöisiä teknillisiä aineita, kun sit esimerkiksi vaikka politiikka oli varmasti helpompi päästä. Mutta mun mielestä silti kaikkien, jotka vähänkään suunnittelee, niin kannattaa yrittää, koska tosiaan se ei ole mikään älyttömän työläs prosessi kuitenkaan. Ja kilpailu ei silleen, mä en ihan sillä osaa sanoa, että mikä se kilpailu sit on, koska mä en oikein tiedä, kuinkahan tarkkoja tilastoja edes julkaistaan. Mä en ole ainakaan, en muista silloin nähneeni. Et ihan vaan just aika pitkälle silleen, että mitä oli löytänyt, että mihinkä nyt kannattaisi näillä arvosanoilla hakea. Et en mä hakenut vaikka Glasgow Universityin tai Edinburgh Universityin, että ne olisi sit ollut kuitenkin itselle liian vaikea päästä. Ja sitten, että onko mä itse tykännyt Skotlannista, niin oon tykännyt kyllä ihan älyttömästi. Että niin kuin mä sanoin, että se oli mulle varavaihtoehto, mutta mä oon tosi onnellinen, että mä oon sit päässyt Suomeen. Että se on ollut mulle kyllä tosi kiva paikka asua. Joo, ja sitten muuten noista vielä, että millä arvosanoilla voi päästä minnekin opiskelemaan, niin kannattaa tutustua semmoiseen Unistats-sivustoon. Siellä on aika yksityiskohtaista tietoa edellisten vuosien hakukierroksista ja niistä pistemääristä, millä on voinut saada opiskelupaikan. Joo, okei. Ja Samuli siinä kirjoittaakin linkkiä. Mä hain sen vaan täältä. Okei. Joo. Mutta paljon just, mitä ainakin oman kokemuksen mukaan, niin ne tuttavat on kyllä osannut kertoa. Ja sitten just mä neuvon kyllä menee sinne Facebookiin kyseleen
niistä ryhmistä, että siellä on monia kokemuksia, mitä kertoo, että millaisilla arvosanoilla on päässyt, tai myös sit Isorilun foorumilla ainakin on ollut aikanaan paljon keskusteluita niistä, että sinnekin voi olla yhteydessä Isoryhyn sitten, että jos epäilyttää. Ja sitten huomioidaanko hakuprosessissa vain YO-arvosanat vai myös lukion päättötodistuksen keskiarvo? Niin, tästä me tosiaan äsken keskusteltiin, että mä itse laitoin YO-arvosanat vaan, mutta et niissä on koulukohtaisia eroja ilmeisesti, että kannattaako niitä sit laittaa tai eikö kannata, mutta lähtökohtaisesti varmaan vaan YO-arvosanat kannattaa laittaa. Niin, ja ehkä se voi tarkistaa vielä sit sen yliopiston hakutoimistosta, niin, hakee viime kädessä, niin siellä ne pystyy sanoa tarkemman tiedon. Et vaikka on just se UKAS on se hakuportaali, mistä haetaan, niin aika pitkälle sit kannattaa kuitenkin olla niihin yliopistoihin itse yhteydessä, että he kuitenkin silleen pitkälle määrittelee itse, että ketä he sinne kouluihin ottaa, niin heillä on niin kuin omat käytäntönsä aina. Et se oli ehkä itselle vähän vaikea käsittää, että kun Suomessa on kuitenkin niin tavallaan, että en mä voi mitenkään mennä vaikka keskustelemaan Tampereen yliopistoon mihinkään hakutoimistoon omista mahdollisuuksista päästä, että se on niin standardisoitu se hakuprosessi sitten semmoiseen tietynlaiseen muotoon, niin ei ehkä, siitä on paljon hyötyä, että jos on itse yhteydessä ja aktiivinen. Joo. Entäs sitten, onko paljon muita suomalaisia? Tiedätkö, onko jokin suosittu ala suomalaisten keskuudessa? No Skotlannissa on yllättävän paljon suomalaisia, että siellä on kyllä, en osaa sanoa kyllä määriä, mutta esimerkiksi meidänkin yliopistosta mä sanoin, että kyllä mä oon noin 20 suomalaiseen tutustunut pelkästään sit meidän yliopistosta. Tuolla Glasgowssakin on useampia yliopistoja, niin kyllä on paljon. Ja on kaiken näköisiä, just niin kuin mä sanoin, niin mä oon Suomi-koulussa, opetan siellä suomea lapsille. Ja on Suomi-kuorossa mukana, että kaiken näköisillä, ja sitten on tällaisia Nordic Societyja myös, jossa voi tutustua muihin Pohjoismaista kotoisin oleviin. Ja että onko joku suosittu ala suomalaisten keskuudessa? No ei varsinaisesti sillä, että kyllä mä tiedän suomalaisia, jotka on hakenut monille eri aloille, että on opiskelemassa kemiaa ja on opiskelemassa bisnesaloja ja on opiskelemassa just politiikkaa ja psykologiaa ja tällaisia. Että kyllä niitä on alasta alaan. Et en ole huomannut ainakaan mitään semmoista selkeää, että olisi nyt näitä enemmän kuin toisia. Entä mitkä sitten on sellaisia niin kuin opiskelukaupunkeja muita Skotlannissa? No Glasgow tosiaan on kyllä tosi semmoinen opiskelijaystävällinen kaupunki. Edinburgh on silleen, että kyllä sielläkin on useampia yliopistoja, mutta ja tunnen myös niin kuin muitakin opiskelijoita. Et sekin on varmasti kiva kaupunki olla opiskelijana, mutta Glasgow on Skotlannista just semmoinen tavallaan tunnetusti semmoinen opiskelijakaupunki, mutta myös Aberdeenissa siellä on niin kuin tiedän, että on suomalaisia myös ja opiskelijoita just ja eri yliopistoja. Mutta varmaan Glasgow ja Edinburgh ainakin nyt, mitä mulle tulee mieleen, niin on tärkeimmät. Entä tunneeko sä ketään sitten pienemmiltä opiskelupaikkakunnilta? Tiedätkö sä, minkälaista niissä on opiskella? Mä en itse asiassa tiedä, että mä tiedän just, että Dundeessa on suomalaisia. Että se on sitten tosiaan pienempi paikka. Mutta en sen tarkemmin tiedä sitten, että millaista siellä on. Joo. Glasgowsta mä oon aina kuullut, että kaikki on tykännyt hirveästi olla siellä. Ja se just kun siellä on eri paikkoja mihin hakea, niin sitä ainakin voin henkilökohtaisesti suositella tosi lämpimästi. Joo. Joo. Et ehkä sitten toisaalta niin, että mikä on ehkä Glasgowssa voi olla semmoinen pieni shokki suomalaiselle on se, että se ei ehkä ole niin semmoinen tietyllä tapaa modernia, siisti ehkä, mitä monet niin kuin tällainen pohjoismaiset kaupungit on. Että kyllähän se tietysti jakaa sit mielipiteitä, mutta mä oon tykännyt olla tosi paljon. Joo. Joo, mutta me voidaan varmaan mennä eteenpäin tätä sitten, jos siinä tulee kysymyksiä. Niin. Joo, ja milloin vaan voi laittaa sinne chattiin. Ja ihan mistä vaan, mistä aiheesta vaan. Joo. No minkälaisia sun ensimmäiset viikot sitten oli, kun sä
pääsit vihdoin sinne paikan päälle? No siis mullahan oli silleen, että mä olin sit tavallaan pelannut sen varman päälle, että mä olin sit tutustunut jo muutamiin suomalaisiin, jotka oli tulossa sinne ja meillä oli semmoinen, olisiko meitä ollut 5, jotka meni samaan yliopistoon ja me oltiin semmoinen tukiverkko toisillemme, että kyseltiin sitten, että mitä tehdään. Me ensimmäisenä päivänä, kun me oltiin siellä, niin tehtiin matka Ikeaan ja tämmöisiä, niin kun, että se oli semmoinen itselle pehmeä lasku ehkä, kun oli ihmisiä, jotka tuntee, mutta ei kaikilla ollut, että kyllä niin kuin pärjää ilmankin, että siellä on ensimmäisellä viikolla semmoinen Freshers Week, missä on sitten järjestetään erilaisia ohjelmia niille ykkösille, niin kuin uusille opiskelijoille. Ja siellä on varsinkin semmoinen kuin Freshers Fair, niin siellä sitten kerrotaan niin kuin noista kaikista harrastuksista, mitä on. Ja se on hirveästi tarjolla erilaisia urheiluharrastuksia, kaikennäköisiä semmoista niin kuin yliopistollista järjestötoimintaa ja kuoroa ja kaikkia musiikkiin liittyvää tämmöisiä, että sieltä löytyy kyllä varmasti, useimmille pitäisi nekin löytää niin kuin joku semmoinen harrastus, mihin mennä ja voi aina kokeilla kaikkea uutta myös. Joo. Sieltä. Että se oli ainakin semmoinen kiva, mistä itse tykkäsin silloin. Minkälaisia harrastuksia sulla sitten on, mitä sä No, valinnut? Ensimmäisenä vuotena mä menin kuoroon, että se oli semmoinen aika helppo, että sitten kuitenkin siinä koko ajan tehtiin jotain, että siinä sitten laulettiin se koko 2 tunnin harjoitukset, ei siinä mielessä ollut semmoinen kauhean jännittävä tilanne, että mä olin siellä ja sitten mä aloitin hetkeksi aikaa semmoisen Model United Nations, että tavallaan tehtiin YKsta semmoinen malli kokouksia, mutta sitten sitä mä en jatkanut sen pidempään, että mä vaan kävin siellä. Sekin on mahdollista, voi käydä vähän katselemaan, että kiinnostaisiko tämä tämmöinen harrastus. Ja sitten Nordic Society on semmoinen yksi, missä sitten on ollut mukana toiminnassa. Et siellä sitten järjestetään erilaisia tapahtumia. Siellä on suurimmaksi osaksi Pohjoismaista kotoisin olevia, mutta on meillä ollut ihan skottejakin siellä sitten mukana. Et kyllä monenlaisia. Meillä on ollut me ollaan yritetty järjestää sitsejä esimerkiksi, mutta se nyt ei ole vielä ollut, mutta se on niinku semmoinen suomalainen kautta Ruotsissakin kyllä järjestetään, että semmoinen niinku pohjoismaalainen juttu, mikä olisi sitten semmoinen, mistä jää ehkä paitsi niin kuin tuossa Skotlannissa. Entä mitä muuta, kun sä sanoit, että sulla oli se joku 5 porukka, jotka jotenkin ja sitten toisenne, niin miten te sitten tutustuitte? Me tutustuttiin Facebookista silleen, että mä en nyt ihan tasan tarkkaan muista, että mistä ryhmistä, mutta mä muistan sen, että yksi oli sillä, että oli sitten sitten yksi suomalainen tyttö laittanut, että hei, niin kuin Strathclyden semmoiselle omaan Freshers-ryhmään Facebookissa, että hei, että onko muita suomalaisia tulossa, ja sitten sinne me laitettiin, että joo, on tulossa. Niin, joo. Joo. Niin, ja sitten niistä harrastuksista piti vielä sanoa, että sitten niin vasta tokana vuonna mä sitten uskalsin mennä aloittaa semmoisen niin urheiluharrastuksen uuden siellä, että mä oon pelannut nyt maahokiita ja se oli silleen, että olisi ehkä niin kannattanut jopa aloittaa ekana vuonnakin, että silloin mua jännitti ehkä aloittaa joku täysin uusi harrastus täysin uudessa maassa, mutta että se on ollut tosi hyvä keino myös tutustua paikallisiin, että paikalliset menee pitkälle just varsinkin niihin urheilujuttuihin, mitä ainakin oman kokemuksen mukaan. Joo, eli oliko halussa helppo saada uusia kavereita? No, kyllä mä koin, että oli ainakin silleen, että kyllä oli ihmisiä, keiden kanssa viettää aikaa. Ja mulla sit oli just silleen, että mä oon niin ollut kyllä niiden alusta asti niiden muutamien suomalaisten kanssa, ketkä mä sitten jo silloin ennen sinne menoa tapasin, niin mä asuin toisen vuodenkin heidän kanssa, että heistä on tullut niin jopa ihan hyviä ystäviä. Mutta en niin stressaisi hirveästi sitä, että kuinka helposti tutustua, että just kun siellä on niin paljon erilaisia ihmisiä tulee sinne ja sitten kun on niitä niitä järjestötoimintaa siellä yliopiston sisällä ja näin, että kyllä löytyy samanhenkisiä ihmisiä ja varsinkin, no siis mitä oman kokemuksen mukaan, niin tietysti sit muihin ulkomaalaisiin on ollut aluksi ainakin helpompi tutustua, että sitten pikkuhiljaa on ollut ehkä helpompi myös skotteihin, mutta ei ole niinku tarvinnut sitä kyllä älyttömästi stressata. Et totta kai täytyy vähän tavallaan työntää itteensä niihin tapahtumiin, että voi olla välillä, että on tosi väsynyt siitä kielestä ja kaikesta ja tuntuu, että ei vaan millään jaksaisi, mutta yleensä aina kun menee sit sinne paikalle, niin ei ole koskaan sitä, että ei vitsi kun mä menin tänne, että kyllä on se välillä vaikeatakin, mutta että kyllä ei ole mitenkään mahdotonta. Ja sitten se on joka kerran aina helpompaa. Se on ehkä kaikkein kivointa siinä, että siinä tavallaan niin semmoisessa verkostoitumisessa sit myös kehittyy.
Niin, ja siellä on varmaan aika paljon muitakin ihmisiä, jotka on samantyyppisessä tilanteessa, että ei vielä tunne, että ehkä se auttaa, että jos se on semmoinen kaupunki, jonne tulee ihmisiä eri puolilta, niin sit monilla on se tilanne, että ei ole juuria siellä. Niinpä. Että kyllä mä oon kokenut, että ei ole niin kuin ollut. Että totta kai, ja sekin voi olla, että eihän sit lopulta voi olla niin, että ei viihdykään siellä. Että on niin kuin tapauksia, että on vaikka lähtenyt ensimmäisen vuoden jälkeen sieltä pois, mikä ei ole sit paha juttu mun mielestä ollenkaan. Tai ainakin on kokeillut, että tykkääkö olla siellä. Että jos niin kuin on semmoinen olo, että epäilyttää, että voinkohan mä nyt olla siellä. Että se on melkein ehkä parempi, että on vähän semmoinen olo, että tai ainakin itselle henkilökohtaisesti, kun mä asuin ennen tonne muuttamista Saksassa ja mä lähdin sinne Saksaan oikein silleen, että täällä tulee olemaan mun elämäni parasta aikaa ja että näin tää menee. Ja ei siis niin kuin, se ei mennyt ihan täysin niin, mitä mä olin ajatellut. Ja sitten sinne Skotlantiin lähti vähän ehkä avoimemmin mielin. Että oli sellainen, että ei ollut niinku suuria odotuksia, mitä se tulee olemaan. Ja miettii, että tämä voi olla ihan kamalaa, että voi olla, että mä joudun hakemaan taas uudestaan Suomeen opiskelemaan. Ei niinku, siinä oppii silti. Siellä on muita. No minkälaista se opiskelu sitten on yleisesti ottaen? Voitko kertoa jotain sellaista? No eli siis tosiaan mähän hain sit opiskelemaan varsinaisesti vaan sitä politiikkaa. Ja mä kyllä tiesin, että täytyy hakea myös muitakin aineita, mutta että mä en niinku tiennyt, että kuinka sit pienessä osassa se siinä ekana vuonna oikeastaan onkaan. Että mun piti opiskella 4 ainetta, mutta vähintään 3 eri ainetta täytyy opiskella. Että mulla se oli 4 sen takia, kun mulla oli yksi kurssi sieltä business schoolin puolelta, niin sit se muutti sitä rakennetta sit sen verran, että täytyy ottaa sit 4. aine. Ja mä opiskelin siis ensimmäisenä vuonna politiikkaa, taloustiedettä, sosiaalipolitiikkaa ja historiaa. Ja sitten jos mä olisin halunnut vaihtaa esimerkiksi politiikasta historiaan, niin se olisi ollut tosi helppoa. Että mä olisin vaan voinut sit sanoa, että mä haluan ottaa vaan näitä historian kursseja sit jatkossa politiikan sijasta sit niinku tulevina vuosina. Että jos se on, kun on näitä eri facultyja, että onko se sitten tiedekunta ehkä oikea käännös sille, niin esimerkiksi se, missä on politiikka, on Humanities and Social Sciences, niin niiden sisällä olevien aineiden välillä on tosi helppo vaihtaa, ainakin meidän yliopistossa. Mutta jos mä olisin halunnut opiskella vaikka sitä taloustiedettä, niin se on vaikeampi vaihtaa. Se on mahdollista, mutta jos haluaisi vielä pysyä tavallaan samalla vuosikurssilla, niin sitä täytyy tehdä tosi aikaisessa vaiheessa ja siltikään sä et välttämättä saa tehdä sitä siirtoa. Mutta mulla on tuttu, joka aloitti yliopiston niin kuin ensimmäisestä vuodesta uudestaan, kun se halusi vaihtaa sitä tiedekuntaa. Okay. Se luki ensin business schoolissa ja sitten vaihtoi sitten sinne humanities puolelle. Niin että se on mahdollista ja ei välttämättä ei ole itsestäänselvyys, että se onnistuu, mutta että kannattaa niinku kysyä, ettei mieti, että tämä ei nyt tunnukaan sit omalta, että mä en haluakaan ehkä opiskella tätä, vaan että kannattaa ottaa selvää, että onnistuisiko se vaihto. Ja sitten, jos mulla on muuta täällä. Joo, ja sitten ehkä semmoista niinku yleisiä juttuja muuten, niin meillä tosiaan on silleen just, että osallistutaan luennoille ja sitten semmoisille tutoriaaleille kautta seminaareille, mitkä on periaatteessa sama, mutta eri nimillä, niin niihin osallistutaan. Luennoille ei ole pakollista osallistua, mutta mä oon kokenut, että se rakentaa ehkä semmoista rutiinia, että vaikka ei ehkä aina saisi niistä luennoista niin paljon irti, niin kun menee sinne yliopistolle ja sit istuu siellä, niin se on hyvä, että on vähän sillä aikataulutettu sitä elämää. Niin niille tutoriaaleille on pakko osallistua, että saa olla ehkä yhden pois hyvästä syystä, mutta että niissä sitten on erilaisia keskusteluja tai esitelmiä tai sitten vaan tehdään tehtäviä sinne ja sitten tarkistetaan siellä. Että se riippuu ihan täysin kurssista, että millaisia ne on ne tutoriaalit ja kurssityötkin tosiaan vaihtelee sit kurssista riippuen, että saattaa olla isoja pitkiä esseitä tai sitten saattaa olla ryhmätyö, mikä tehdään, että ne tosiaan vaihtelee. Ja se, mikä on ainakin meidän koulussa on niin, että ensimmäisen vuoden aikana ei ole kokeita vielä, ainakaan talvilukukaudella. Joo, meidän puolella oli niin, että talvilukukaudella ei ollut. Et sitten kun keväällä tuli ensimmäiset kokeet vasta,
että meidän pitäisi tehdä vaan kurssitöitä silloin. Ja jos vaihtaa alaa niin, että joutuu aloittamaan alusta, tuleeko silloin lukukausimaksut itse maksettavaksi? Ei tule ainakaan tässä tapauksessa, minkä mä tiedän, että ei ole tullut siinä tilanteessa, koska tavallaan on ollut sit siellä yliopiston sisällä, niin ei ole sitten tehnyt sen UKASin kautta hakua, muistaakseni. Itse asiassa en sano varmaksi, että tekikö sen UKASin kautta, mutta että hänellä oli sillä, että hänellä ei ole. Ainut mikä siinä on, että ne tukikuukaudet, mitä saa Suomesta, niin ne on sitten lähtenyt jo, ne lasketaan jo sit siitä ensimmäisestä vuodesta. Mutta jos esimerkiksi, onko se sitten kuudelle vuodelle, kun saa opintotukea, mä en ihan muista sitä tarkkaan. Ehkä mä en lähde niistä, niin, kun mä en nyt muista. Jotakin sitä luokkaa. Mutta kun meillä on 4 vuoden kandi ja vuoden maisteri, niin se on 5 vuotta. Ja yleensä niistä ei pitäisi pitkittyä. Ja opiskelijaelämä, opettajan suhtautuminen opiskelijoihin. Niin millä tavalla opettajan suhtautuminen opiskelijoihin? Opiskelijaelämästä ainakin sen verran voin sanoa, että se on täytyy olla ehkä enemmän aktiivisempi mitä Suomessa. Siinä mielessä, että Suomessa niin paljon sen sun oman tiedekunnan sisällä järjestetään, että jos sä oot vaikka kauppiksessa, niin kauppiksessa opiskelijat on kaikkia niin kuin tapahtumia näin. Ja sua ei varsinaisesti edes tarvitse kutsua sinne, vaan sä tiedät, että semmoinen tapahtuma on ja sä voit mennä sinne. Mutta sitten sun täytyy, jos sä haluat mennä kaikkia opiskelijatapahtumia tommosiin tuolla, niin sit just täytyy olla yleensä joidenkin noitten tommosten niinku kerhojen tai harrastusten kautta niitä on. Ja niitä on siis paljon kyllä, että ei niinku ole kyllä siitä kiinni, etteikö niitä olisi, mutta sit se kynnys saattaa sit olla ehkä korkeampi, ainakin aluksi, mutta se helpottuu. Ja muuten opiskelijaelämä, niin mä en ole ollut Suomessa opiskelijana, niin mä en just tiedä, että kuinka paljon se käytännössä eroaa. Mutta niin. Mitä sä haluaisit tietää siitä opiskelijaelämästä, että mä voin kyllä kertoa. Ja Tarkoittaisiko tuo opettajan suhtautuminen opiskelijoihin sellaista, että onko se tavallaan niin kuin, pitääkö opiskelijoiden kunnioittaa niitä profia, onko se helposti lähestyttäviä? Aivan, okei, joo. No siis riippuu taas tosi paljon, mutta aika semmoinen tietynlainen hierarkia siinä on kuitenkin monissa tapauksissa, että täytyy olla tosi kohtelias, kun lähestyy vaikka sähköpostitse ja näin. Niitä, varsinkin niitä opettajia, tai siis noita professoreita, jotka sitten luennoi ja näin, jotka tavallaan järjestää sitä kurssia. Mutta sitten kun on näitä tutoreita, jotka sitten tavallaan ohjeistaa sit niillä tutoriaaleilla, että ne ei ole samanlaisia tutoreita kuin Suomessa, mutta ne on niinku ehkä semmoisia eniten opettajamaisia, mitä on. Niin he on yleensä aika nuoria, yleensä itsekin, että saattaa opiskella maisteriaan tai yleensä tohtorit opiskelijoita ne on, tai jotka tekee niin kuin väitöskirjaa. Niin kyllä mä oon kokenut, että on ihan helposti lähestyttävissä. Ja kyllä itse asiassa täytyy sanoa, että joillakin kursseilla on kyllä professoritkin ollut tosi auttavaisia nyt kun miettii. Että mullakin oli yksi essee, semmoinen iso essee, mitä piti kirjoittaa. Ja mulle niin kuin oli tosi epäselviä asioita siinä, niin se laittoi mulle tosi yksityiskohtaisesti eri linkkejä niin kuin lähteistä, että mitkä tavallaan liittyy siihen esseeseen. Et vaikka meitä on yli 100 opiskelijaa politiikassa tokalla vuodella, mutta silti tolleen noin henkilökohtaisesti osas neuvoa, niin se oli tosi hienoa. Et kannattaa aina kysyä. Et ei se ole harmiksikaan, ainakaan toivottavasti ei. Ja joo. Ehkä mä en just tiedä sitten, miten Suomessa sit on professorit kohtaan, että täytyykö olla tosi jotenkin muodollisia, mutta kyllä se tietyllä tapaa kannattaa olla tosi kohtelias, mutta kannattaa myös kysyä, jos kysyttävää on. Entä mitä sitten, jos ajattelet ulkomaisia opiskelijoita verrattuna äidinkielen puhujiin, niin onko siinä jotain eroa, että jos ei puhu äidinkielenään englantia, niin onko se sitten kuitenkin sillä ihan ok, että no siis, vaikuttaako vaikka kielioppivirheet johonkin arvosanoihin? Tai... No mä oon huomannut itse asiassa, että ei saa yleistää tietysti, mutta että ulkomaalta tulevat opiskelijat on aika taitavia tuolla verraten sitten, koska
monesti me ollaan vähän vanhempia, jotka sitten sinne tulee, kun ne skotit saattaa olla sit 17-18-vuotiaita, tai useimmiten on 17-18-vuotiaita, jotka aloittaa siellä. Ja että sit monet on päälle parikymppisiä, ja on semmoinen tietynlainen, tietynlainen ammattimainen suhtautuminen siihen, että haluaa saada hyviä arvosanoja ja näkee työtä sen eteen, että menestyy siellä. Niin mä luulin, että se olisi vaikeampaa. Et kyllähän tietysti alkuun tuntuu jotenkin tosi haastavalta, varsinkin se niin akateeminen kieli, että miten siihen pääsi sisälle. Mutta ei ole ollut vaikea saada ihan hyviäkin arvosanoja. Että mä oon valmis näkemään alkuun varsinkin vähän vaivaa sen eteen. Ja välillä on ollut sellaisia tapauksia, että on saattanut verrata vaikka ulkomaalaisen tutun kirjoittamaa työtä verrattuna skottilaiseen, niin sillä ulkomaalaisella on parempaa englantia kirjoittaessa. Että se ei ole mikään itsestäänselvyys. Joo. Niin, joo, että siis, tosiaan vaihto-opiskeluun liittyen, niin jos haluaa mennä sitten vielä sieltä opiskelemaan jonnekin muualle vaihtoon, mitä mä oon itse menossa Yhdysvaltoihin ensi vuodeksi South Carolinaan, niin sitä ajatellen on aika tärkeää, että ne arvosanat on hyviä. Ja tätä ei monet ehkä sit ajattele, koska periaatteessa meidän tutkinnon siihen arvosanaan, niin kuin loppututkinnon arvosanaan, ei vaikuta sitten onko se ensimmäisen ja toisen vuoden arvosanat. Et joko pelkästään 4. tai sitten 3. ja 4. vuoden. Ja niiden se ei ole tarkkoja rajoja varsinaisesti ainakaan meidän yliopistossa, että millä nyt varmasti pääsee. Mutta oletus on se, että täytyy olla aika hyvin menestynyt. Et ainakin että pääsee niinku niihin Euroopan ulkopuolisiin maihin, että niihin on kilpailu aika kovaa. Pääseekö Yhdysvaltoihin helposti vaihtoon ja maksaako se paljon? No oman kokemuksen mukaan se ei ollut helppoa päästä sinne, että kyllä mä sitä aika paljon stressasin. Mutta sitten taas toisaalta en mä ole kuitenkaan, että kun se on first class on tavallaan se paras arvosana eli yli 70%, niin ei mulla ollut kuitenkaan sit niitä first class arvosanojakaan. Et kun pitää semmoista tasaista työtä, että kuitenkin niin kun näkee vaivaa ja näin, niin ei sen pitäisi olla mahdotonta. Ja meillä oli aika monta niin vaihtokoulua, että olisiko meillä ollut 15 kaiken kaikkiaan. No se riippuu tietysti myös alasta, mitä opiskelee. Joo, niin. Jos opiskelee vaikka International Business tutkintoa, niin siihen kuuluu osaksi sun tutkintoa se vaihto-opiskelu vuosi tai puoli vuotta yleensä. Niin vaihto-opiskelu on semmoinen niin kuin semester. Ja se on sieltä ehkä vähän helpompaa päästä, mutta että ei ole mikään mahdottomuus. Ja maksaako se paljon, niin sekin sitten vähän riippuu, että se, meidän ei tarvitse koulutuksesta maksaa, että se tulee sitä automaattisesti. Sit yliopisto hoitaa sen, että ei tarvitse lukuvuodesta maksaa, mutta että en osaa vielä sanoa hintatasosta. Et meillä vaadittiin semmoinen todistus siitä, että pystyy kustantamaan tietyn määrän niin kuin siellä asuessaan. Mutta siihen riitti sit myös Kelalta todistus, että saa sen opintolainan ja opintotuen ja sitten omat säästöt tai vanhempien säästöt ja näin. Että mä en ole ihan varma, että kuinka paljon siellä sit tulee menee rahaa, mutta just ei sit koulusta ei tarvi niitä tutkintomaksuja maksaa. Ja oliko tuossa muuta? Tosiaan, no siis niin, sen voi ehkä sanoa siitä kielestä vielä, että kansi sit pyytää apua, niin kuin vaikka esseiden kirjoittamisen suhteenkin, että mun kämppikset oikoluki mun esseitä alkuun, että kun niille se oli kuitenkin aika helppo prosessi silleen korjata semmoiset tosi pienet virheet, mutta sillä että ne näki sen saman tien, että näin ei voi sanoa. Että apua kannattaa aina pyytää, että sen mä oon huomannut, että sitten ei ainakaan koida mitään harmia, jos pyytää. Että ei kaikki välttämättä auta, mutta mulle on sattunut aika kohdalle tosi avuliaita ihmisiä. Ja joo. Varsinkin ekana vuonna silleen, että silloin kun ne ensimmäiset kurssityöt teki, niin kyllä niitä on lukenut sillä ja katsonut, että apua, että onko mä kirjoittanut näin hirveän kuulusta tekstiä vuosi sitten. Että ne ei ole niin rankalla kädellä sit, vaikka tietyllä tapaa niiden pitäisi olla
samat arvostelumenetelmät, niin mä sanoisin silti, että ekana vuonna ei kannata ottaa niin hirveät stressia niistä ensimmäisistä töistä. Onko tulevaisuutesi kansainvälisissä tehtävissä politiikassa? No ainakin näillä näkymin silleen mä haluaisin olla just jollain tapaa työskennellä politiikan parissa ja just kansainvälisissä tehtävissä. Et jossain vaiheessa mä halusin ehdottomasti olla jossain suurlähetystössä töissä jossain päin maailmaa, mutta nyt se on silleen avartunut, että ihan tavallaan minkälaisissa mielekkäissä tehtävissä vaan. Ja monessa eri maassa voisin niin kuin kuvitella asuvani, että politiikan piiristä tai sitten kun mä oon opiskellut taloustiedettä, niin siitäkin mä oon tykännyt tosi paljon. Että sekin on tosi kiva, että kun saa valita eri aineita sen hakemansa aineen lisäksi, että sieltä voi tulla semmosia, että tämmöinen kiinnostaakin sit. Että se on myös niin, että niitä mitä mulla oli, niin mä en vaikka ollut historiaa opiskellut kauheasti aikaisemmin. Ja mulla oli sit tosiaan se yksi historian kurssi siellä, niin koin, että vaikka ei ollut hirveästi pohjatietoa, niin pystyi sitä opiskelemaan. Mutta joo. Ja sitten mä voisin kertoa vielä nopeasti vaikka tuosta tokasta vuodesta, että millaista on ollut, niin se on eronnut aika paljon sit siinä mielessä, kun ei enää asunut siellä asuntolassa. Että mä oon nyt asunut meitä on ollut 4 suomalaista ja 1 saksalainen. Et kotikieli on sitten lopulta kuitenkin englanti, että vaikka meitä on 4 suomalaista siellä, että vähän tämmöinen erilaisempi miksi, mutta täytyy aika aikaisin aloittaa toi asunnon hakeminen. Et se oli aika yllättävää, että kuinka vaikea prosessi sitten loppujen lopuksi oli hakea sitä asuntoa. Varsinkin kun meitä oli sen 5, että jos olisi vaikka vaan 3 tai 2, varmaan 4 on helppo, mutta 5 oli aika vaikea löytää mieluisaa kämppää, mutta kyllä se sitten löytyi. Että kyllä me saatiin se, vaikka kovasti nähtiinkin vaivaa sen eteen. Mutta muuten, ja sitten tokalla vuonna on tietysti ollut sit rennompi monen asian suhteen, niin että kun tietää vähän niistä käytännön jutuista ja näin. Ja sit mä voisin kertoa myös vähän silleen, että mitä mä oon kokenut Skotlannissa olemisen niin kuin hyviksi ja huonoiksi puoliksi. Niin mulle on ollut itselle tosi hyvä, että se on ollut semmoista koulumaisempaa se opiskelu. Et kun yliopistossa Suomessa on ilmeisesti aika paljon akateemista vapautta ja näin, että saa itse aikatauluttaa hirveästi ja saa uusia tenttejä, miten itse vähän haluaa ilmeisesti. Ja siellä on aika tarkkaa ohjeistettu, että miten sun pitää tehdä, eikä niistä osataan joustaa myös, mutta se on niin kuin paljon tiukempaa ehkä siinä mielessä. Niin mulle se on ollut hyvä, koska se on asettanut sillä, että on sitten rutiineja ja näin ja tulee tehtyä oikeasti ne tehtyä, että se ei sitten pitkity. Ja sitten englannin kielestä, että vaikka se oli itsellekin haastavaa aluksi, että vaikka niinku koki, että on ihan hyvä englannissa, niin kyllä se skottiaksentti tuotti haastetta ja sitten kuitenkin niinku se akateeminen kieli ja vaikka sähköposteihin kirjoittava kieli, niin oli siinä monenmoista, mutta sitten on kuitenkin sit lopulta hyötyä työelämässä, että siihen on semmoinen rentous ja semmoinen, niinku, että se ei ole kauhean kynnyksen takana puhua sitä. Ja just se asumisen edullisuus, mä oon kokenut, että se on oikeasti edullisempaa kuin täällä ollessa, että pystyy tekemään kaikkea kivaa myös. Voi mennä leffaan ja voi mennä ulos syömään ja näin. Vastataanpas tuohon vielä. En oikeasti mitään valmistua hakuihin tänä vuonna. No sehän riippuen toki mihin hakee, että mä en osaa sanoa, että miten esimerkiksi Cambridgeissa ja Oxfordissa nyt menee, kun niillä on se oma hakunsa. Mutta niin, jos se on jo syksyllä niin. Nyt ja lääketieteissä ja tämmöisissä se on tosi aikaisessa vaiheessa. Mutta mä itse aloitin yllättävän myöhään. Mä olin silloin tosiaan aupairina silloin, kun mä hain niitä hakuja. Niin mä aloitin sitten vasta, kun mä pääsin Suomeen joululomalle. Mä käytin siihen kuukauden suurin piirtein siihen hakuprosessiin aikaa. Mutta voi aloittaa aikaisemminkin, että se on kiva, koska sit niitä tulee myös aikaisemmin niitä tarjouksia ennen kuin se on se viimeinen päivä, kun sä voit lähettää se hakemuksen, että kyllä niitä voi aloittaa sen aikaisemminkin. Mutta tätä vuotta ajatellen niin ei ole just mikään kiire vielä ja siihen ei tarvitse käyttää tosiaan kuukausia aikaa. Ja me tehdään varmaan sitten tämmöinen online-info siitä
hakuprosessista tosiaan tuossa jossain syyskuun alkupuolella niin käydään läpi sitä JYCAS-hakua ja meillä on toi Britannia tällä hetkellä osoitteessa www.maatieto.net/Britannia, niin sieltä voi etsiä tietoa sitten tästä hakuprosessista ja nyt jo tässäkin vaiheessa ja katsoa sen edellisvuoden infon, mutta hyvin on aikaa, mutta toki kannattaa sitten käyttää reippaasti aikaa myös siihen koulutusohjelman valintaan ja yliopiston valintaan. Joo, että kannattaa olla tosi aktiivinen sen suhteen, että ottaa paljon myös itse selvää, että on silleen perillä, että mitä kaikkea nyt on tarjolla ja mitä kaikkea täytyy ottaa huomioon. Niitä löytyy hirveästi tietoa kyllä, että mä ainakin itse huomannut, että löytyy pitkälle. Että mulla ei itse asiassa silloin, just kun mä oon hakenut niin itse siinä hakuprosessissa, niin ei ollut sit siinä kohtaa enää ketään tuttavaa apuna. Että löytyy niin kuin netistä kyllä pitkälle se, mitä tarvitsee. Mutta sitten just niin kuin tällaiset asiat, että jos kiinnostaa niin sellaiset henkilökohtaiset jutut, niin meillekin voin vaan elokuuhun asti täällä opetushallituksella ja täällä maailmalle netin puolella harjoittelemassa, niin sit jos tulee vielä nyt kysyttävää jotain, jos ei ehdi tässä sanomaan, niin muuhun voi ottaa sitten tänne yhteyttä. Joo, eli erityisesti tässä kesä-heinäkuun alussa ja sitten ehkä se elokuun alku ensimmäiset päivät. Niin voi laittaa sitten ihan mitä vaan keksii, niin mä vastaan ihan mielelläni. Ja ja sitten voisin nopeasti vielä sanoa nämä loput jutut, mitä mulla on tässä, niin tosiaan niin mä koin sitten, että myös ne vaihto-opiskelumahdollisuudet oli sit meillä. Et meillä oli enemmän kuin mitä sitten vaikka Suomessa opiskelevilla kavereilla oli. Että on enemmän Jenkeissä vaihtoehtoja, mihin hakee. Ja meillä oli Aasia. No Aasiasta taitaa päästä Suomestakin, mutta oli myös Australiassa ja Uudessa-Seelannissa. Se on yksi sellainen asia, mitä ei tullut silloin miettineeksi, kun haki, mutta on ollut kyllä tosi kiva, että pääsi sit sinne. Ja sitten saa maisteriohjelman valita sit myös sit, että se voi olla ehkä, että toiset voi ehkä stressata sitä, että joutuu hakemaan taas uudestaan, mutta mun mielestä se on tosi kiva, että saa sitten vielä niin kun vaihtaa vaikka maata tai vaihtaa vähän eri suuntautumiseen sitä kurssia sit maisterivaiheessa. Ja sitten ehkä niin huonoja puolia voi olla, että mikä mulle tuli ehkä vähän yllätyksenä oli se arkikieli, että se oli ehkä vähän vaikeampaa, mitä kuvittelit. Aluksi kuvittelin, että se on se akateeminen kieli, se niin tosi vaikea juttu, mutta ehkä sitten onkin ollut pikkasen hankalaa se semmoinen niin arkikäyttäytyminen. Ja sitten just se koeaikataulujen jäykkyys siinä mielessä, että ne ei sitten jousta. Et jos on tiettynä päivänä koe, niin se on silloin tiettynä päivänä. Ja sä et voi lähteä vaikka reissulle tai että silloin sun täytyy sitten mennä sinne. Ja välillä ehkä kun käytännön asiat ei toimi, että Suomessa toimii kyllä yllättävän hyvin, vaikka välillä tuntuu, että nekään ei toimi, niin siellä ei kaikki ehkä kulje niin. Varsinkin niin kun asiat ei toimi sähköisesti siellä, että siellä täytyy usein mennä paikan päälle tai soittaa. Ja asuntojen kunto saattaa välillä järkyttää, että se on vähän semmoinen, että kun on tottunut aika hyvin niin kuin hyväkuntoisiin kämppiin täällä, niin siellä joutuu aika paljon tinkiin siitä. Ja just se, mistä tuli jo puhetta, niin se, että kun ei ole kouluruokailua, niin se on harmittanut. Ne on ollut semmoisia, siis kaikki noin, mitkä on tavallaan mulle ollut henkilökohtaisesti niin semmoisia haittapuolia, niin ne ei ole ollut niin mitään ylitsepääsemättömiä. Jollekin ehkä voisi olla, mutta suosittelen lähtemään, mulle sanoa kyllä hyvä kokemus nämä 2 vuotta. Entä mitä pystytkö sä vielä tiivistämään sitä, että se, että sä oot opiskellut nimenomaan ulkomailla, ottamatta nyt kantaa siihen, että mikä maa se on, niin minkälaisia asioita se on antanut sulle verrattuna siihen, että sä olisit jäänyt Suomeen? No siis mulla ehkä eniten on se, että se on niin kuin semmoista tietyllä tapaa jatkuvaa semmoista mukavuusalueelta poistumista. Niin sitten se on helpottanut siinä mielessä, että nykyään monet semmoiset asiat, mitkä saattaa olla ehkä joskus hankalia, niin semmoiset niinku ihan tavalliset sosiaaliset niinku tilanteet, mitä tulee vastaan, niin ei enää tunnu vaikealta, koska on joutunut tekemään ne eri kielellä. Niin sitten se on helpottanut sitä niinku suomeksi asioimista nyt, kun niinku tietää, että se kieli ei tule olemaan este siinä. Et se on ainakin yksi, minkä mä oon selkeästi huomannut. Ja sitten ehkä niinku, tosi vaikka niin kliseisestä kuulostaakin, niin että sillä että avartaa niin paljon, että näkee kuinka paljon on kaikkia mahdollisuuksia ja näkee niin kuin erilaisia ihmisiä eri paikoissa, niin se on niin kuin semmoinen, mikä on mulle ainakin henkilökohtaisesti ollut semmoinen, miksi mä oon tyytyväinen, että mä pääsin sitten Skotlantiin enkä Tampereelle. Olisiko vielä kysymyksiä chatin kautta teiltä?
aletaan pikkuhiljaa lopettelemaan, mutta nyt on vielä mahdollisuus kysyä. Joo, mutta onko sulla vielä jotain, mitä sä haluaisit sanoa, mistä ei ole vielä puhuttu? Niin, ei mulla tässä varmaan nyt oikein muuta kuin se, että mitä mä vaan niin kuin suosittelen, kuten monta kertaa olen sanonut, että ei kannata turhaa miettiä sitä, että onkohan se nyt oikea vaihtoehto, että voinkohan mä nyt mennä ja näin. Että siinä vaiheessa, kun sä oot tehnyt ne haut, niin se ei vielä vaikuta mihinkään. Että se ei vaikuta niin kuin Suomessa opiskeluun pääsemiseen ja näin. Että se voi pitää siellä semmoisena varasijana. Ja jos ei sit tykkää siellä olemisesta, niin sekään ei ole siis mikään maailmanloppu. Et musta ainakin tuntui noin Saksassa asuessa, että nyt on epäonnistunut hirveästi elämässään, kun tämä ei ollutkaan niin mieletöntä, mitä ehkä ajatteli. Niin sit ei se ole, niin kun, ei se ole maailmanloppu, jos sillä tavalla niin kun, se ei ole sellaista, mitä ehkä muille on. Et voi olla, että jos joku teistä nyt lähtee Skotlantiin, niin sit vaikka vihaa siellä olemista. Et vaikka mulla on ollut hyvät kokemukset. Niin, kyllähän se oma asennoituminenkin vaikuttaa paljon. Mutta aina voi sitten tulla kaikenlaisia tilanteita vastaan. Mutta varmaan kuitenkin ihan pääasiassa hyviä kokemuksia. Joo, mulla on niin tuo Skotlannissa asuminen ollut kyllä niin kuin, monesti mä olen sanonut, että se on inhottavaa sanoa, että on ollut niin hieno kokemus, koska ei ole tullut niin hirveitä vastoinkäymisiä, että on käynyt siinä mielessä hyvä tuuri. Mutta että sitä on odotellessa, että jos sattuu sitten jotain vielä, mutta että kyllä niin kuin kaikille voin suositella. Jos vähäkään tuntuu, että tietysti jos on se, että ei missään nimessä halua, niin sitten ei ehkä kannata. Niin ja muitakin, jos ei se opiskelu ole nyt ehkä se ajankohtainen juttu, niin maailmalle voi lähteä vaikka vapaaehtoistöihin tai tekee monia muitakin asioita. Niin me täällä Maailmalle.net tai Opetushallituksen Maailmalle-palveluissa autetaan sitten niissäkin asioissa. Mutta jos ei nyt kellään ole enää enempää kysymyksiä, niin me kiitellään osallistujia ja erityisesti Hannaa vielä kerran. Kiitos kaikille, jotka kyseli siellä. Ja Samulia myös. Tämä on tallennettu tämä info ja editoidaan sitä pikkusen ja katsotaan vielä mihin kohti me se tallennetaan. Mutta seuratkaa Maailmalle.netin etusivua ja Facebookia, niin ilmoitellaan siellä sitten se